semmonen päivä tänään. Ja oikeuslaitoksella. Vittu oikeusmurha täällä on tapahtunut, vittu poliisi paikalla saatana. Tuo järjestelmä ei tee mitään muuta kuin ihmiset tämmösen saatanan raunioon. Kaikki vittu paperi ja paskan keskellä sitä vittu muutamasta eurosta vittu ulosottoja vittu. Vaipaketti unohtunut kaupasta taskuun vahingossa. Niin vittu sekin on saatana käräjäoikeuden päätettävissä vittu. Jumalauta mikä paskalaitos. Ihmekö se on vähän mielenterveysongelmaa Suomessa vittu. Vittu laitoksia alle vittu ja byrokratia alle vittu murtuu ihan vittu jokainen, mut onneksi tää aurinkoa paistaa.